Joo, hei kaikille ja tervetuloa tänne keskustelemaan ja kuuntelemaan asiaa hahmottamisesta. Tämä luentotilaisuus tosiaan, mä kerron nopsaa, mitä tämä pitää sisällään. Eli tässä ensin meillä on ilo kuunnella neuropsykologi Ulla Puolakan luentoa, jossa on hyvin paljon tämmöistä niin kuin teoreettista, mutta sekä myös käytännönläheisempää asiaa. Ja sitten tämän jälkeen meillä on sitten ilo kuulla kokemusasiantuntija Mari Hakkaraista, joka sitten kertoo ihan arjessa tästä hahmotuksen vaikeudesta. Meidän hanke itsenäiseen elämään sopivin palveluin on startattu 2011, ja hankkeen aikana on sitten kartoitettu meidän kohderyhmän, eli lievästi CPMMC ja hydrokefalia vammaisten henkilöiden liitännäisoireiden vaikutuksia heidän elämäänsä. Ja yksi näistä merkittävimmistä liitännäisoireista on juurikin hahmottaminen, josta puhutaan täällä tänään. Ja käytännön asioista sen verran, että paikalla on kaksi yleisavustajaa, Kimmo ja Paula, löytyy tuolta toiseksi taimaista rivistä. Ja sitten WC-tilat tuosta heti tarjoilujen jälkeen käytävää suoraan, niin siinä oikealla kädellä löytyy. Ja aikataulu on suunnilleen semmoinen, että Ulla tässä aloittelee ja sitten siirrytään sen jälkeen Marin puheenvuoroon. Ja mielellään kysymyksiä, jos on, niin suoraan niin kuin aina näiden puheenvuorojen jälkeen, niin siinä välissä, niin se ehkä toimisi kaikkein parhaiten tänään tässä meidän tilaisuudessa. Ja esitteitä löytyy tuolta reunalta, jos ei myöhemmin enää muisteta mainosta. Joo, tässä on aivan uunituore hahmottamisen esite, ja sitten myös kaikenlaisia muita löytyy tuosta sivupöydältä. Olkaa hyvä. No niin, ole hyvä Ulla. Hei vaan kaikille. Minunkin puolestani. Mä oon tosiaan Ulla Puolakka, toimin neuropsykologina kuntoutusyksikkö NEKUssa Järvenpäässä ja pääasiassa tuolla Keski-Uudellamaalla ja sitten Kanta-Hämeessä on näitä meidän toimipisteitä. Ja sen lisäksi, että mä oon työssäni tutustunut CP-vammaan ja siihen liittyviin hahmottamisvaikeuksiin, mä oon kuntoutusyksikkö NEKUn lisäksi ollut töissä lasten neurologian poliklinikalla Hämeenlinnassa. Niin sen lisäksi mä teen tällä hetkellä omaa erikoispsykologikoulutukseen liittyvää tutkimustyötä tämmöisestä toiminnan ohjauksen menetelmien kehittämisestä lapsille, joilla on alaraajapainotteinen spastinen CP. Ja meillä on tänään tosi kiinnostava tai haastava aihe. Ja mä oon tosi kiitollinen, että mä oon päässyt tekemään yhteistyötä tämän itsenäisen elämän hankkeen kanssa. Ja pitkälti nämä, mitä mä kerron tänään, niin perustuu artikkeliin, joka on julkaistu viime vuoden viimeisessä CP-lehdessä, joka mä oon kirjoittanut yhdessä Ruskeasuon neuropsykologin Petriina Munkin kanssa. Ja sen artikkelin otsikkona oli varhaiseen aivovauriuun liittyvät näkemisen ja hahmottamisen vaikeudet. No aluksi vaan haluan sanoa, että kyllähän niin kuin ongelmana hahmottamisen vaikeuksiin liittyvän tiedon saannissa on ollut se, että nämä on hyvin laajoja ja monia aivotoimintoja käsittäviä ja monimutkaisia ilmiöitä. Ja edelleenkään ei ole tutkimustietoa niin paljon, että voitaisiin sanoa varmuudella, mistä hahmottamisvaikeudet johtuvat CP-vammassa. Meillä on erilaisia ajatuksia siitä ja erilaisia teorioita, joista mä esitän nyt joitakin. Ja mä laitoin ihan tämmöisten kirjojen kuvat tähän. Meidän artikkeli perustui pitkälti tuommoiseen tähän punaiseen kirjaan. Siitä olemme ottaneet paljon asioita siihen. Ja tämän nimi on aivovauriosta johtuvat visuaaliset häiriöt lapsilla. Ja lisäksi olen ottanut tähän esitykseen jotakin asioita tuosta uudesta Osaakse-kirjasta, joka on just ilmestynyt. Näkökulmia CP-vammaisten lasten ja nuorten arviointiin.
Mä ihan pikkasen tämmöistä käsitteiden tarkennusta tähän aluksi, ennen kuin mä pääsen tähän esityksen rakenteeseen. Näkökyvyllä ja näön käytöllä tarkoitetaan nyt tässä esityksessä semmoista ensimmäistä näköjärjestelmän osaa, mikä liittyy silmän ja näköhermon toimintaan. Ja sitten taas hahmottamisella mä tarkoitan sitä, mikä liittyy nähdyn ymmärtämiseen ja joka perustuu sitten aivojen toimintaan. Me ei päästä mihinkään tästä kuivasta teoriaosuudesta tänäänkään. Ja mä aloitan tämän hahmottamiseen liittyvistä aivotoiminnoista tämän esitykseni. Ja sen jälkeen menen käsittelemään vähän enemmän, että minkälaisia näönkäytön ja hahmottamisen vaikeuksia tutkijat ovat todenneet CP-vammassa, lähinnä spastisessa CP-vammassa. Ja sitten sen jälkeen me mennään hahmottamisvaikeuksien tutkimiseen hieman, ja sitten mulla on joitakin tuollaisia ajatuksia hahmottamisen taitojen tukemisesta arkitilanteessa. Itse voin sanoa, että tämä viimeinen on ehkä semmoinen, missä mä oon niinku eniten heikolla jäillä, ja musta on tosi ihanaa, että täällä on myös kokemusasiantuntija, joka pystyy paremmin ehkä pohtimaan näitä asioita, että mitä se tarkoittaa, se hahmottamisen vaikeus arkitilanteessa. Tämä kuva löytyy siitä meidän artikkelista, ja tämän mä esitin jo toissa syksynä tämän hankkeen seminaarissa, missä mua pyydettiin pitämään tämmöinen teoriaan pohjautuva esitys. Ja tämä kertoo semmoisesta, että tällä hetkellä, kun me mietitään, että miten aivot käsittelee näkötietoa, niin lupaavimpana mallina pidetään tämmöistä kahden reitin mallia. Ja tämä perustuu aivotutkimukseen. Ja tämän perusajatus on se, että me käsitellään erilaista tietoa siitä, mitä me nähdään eri kohdissa aivoja. Ja meillä on tämmöinen niin kuin tunnistavan hahmottamisen reitti, mitä reitiksikin kutsuttu, missä me käsitellään sitä tietoa, että mitä me nähdään. Siellä käsitellään väriä, muotoa, pintarakennetta, osakokonaisuussuhteita ja muun muassa kasvoja ja maamerkkejä. Ja toinen hahmottamisen reitti ja näkötiedon käsittelyn reitti on tämmöinen missä tai miten reitti, jossa me käsitellään taas semmoista tietoa, mikä liittyy liikkeeseen, sijaintiin, suuntaan. Ja sitten siellä käsitellään myös tämmöistä kuviotaustaerottelua, monimuotoisia näköympäristöjä. Ja aivoissa tämä mitä-reitti, tunnistava hahmottaminen, kulkee tuolta takaraivolohkosta ohimolohkoihin. Ja sitten tämä missä ja miten reitti kulkee takaraivolohkosta päälaelohkoihin. Nämä kaksi reittiä toimii yhteistyössä. Kumpikaan ei muodosta minkäänlaista kuvaa yksin meidän aivoissa. Jotkut tutkijat on korostanut sitä, että tämä jaottelu ei ole pelkästään semmoinen, mikä liittyisi siihen, että minkälaista tietoa me aivoissa saadaan ja minkälaista tietoa käsitellään, vaan että näillä kahdella reitillä olisi niin kuin täysin erilainen päämäärä. Että tämä mitä-reitti ja tämä tunnistava hahmottaminen tähtää maailman havaitsemiseen ja maailman hahmottamiseen. Miten me muodostetaan kuva maailmasta? Ja tämä missä ja miten reitti, tämä tämmöinen niin kuin toiminnallinen hahmottaminen, miten mä oon sen tässä nimennyt myös, niin sen niin kuin päämäärä olisi se, että miten me ohjataan liikkeitä, miten me liikutaan ympäristössä. Niin kuin toiminnan näönvarainen kontrolli. Ja se, miksi mä otin tämän kuvan taas mukaan tähän, ja miksi mun mielestä on tärkeää ymmärtää, että näillä on eroja näillä näkötiedon käsittelyn reiteillä, niin on se, että meillä ei ole yhtä yhtenäistä hahmottamisen järjestelmää. Vaan
Jos on aivojen rakenteellisesta poikkeavuudesta johtuvia hahmottamisen pulmia, niin ne voi olla hyvin erilaisia riippuen siitä, että missä se vaurion sijainti on ja mikä on sen syntynyt mekanismi. Esimerkiksi CP-vammassa on todettu erityisesti näitä missäreitin toiminnoissa näitä vaikeuksia. Ja on ajateltu, että se liittyy siihen, että aivojen rakenteelliset poikkeavuudet ja vauriot sijoittuu niille alueille, missä tämä missäreitti kulkee. Ja lisäksi tätä tietoa voidaan hyödyntää kuntoutuksessa ja arjessa selviytymisessä, kun tiedetään, että voi olla jotain tämmöisiä vahvempia hahmottamisen alueita, mihin voidaan tukeutua. Yksilöllisiä eroja ei tietenkään voi tietää ennen kuin niitä tutkitaan, mutta eikä sitä, mikä toimii kenelläkin. Mutta ainakin on joku lähtökohta sitten. Toinen tämmöinen teoreettisempi ajatus, mikä mulla tässä esityksessä on, niin on tämä ajatus siitä, että miten nämä hahmottamisen taidot järjestyy toiminnallisesti. Tällä pyramidimallilla mä yritän havainnollistaa sitä, että miten niin kuin näkökyvyn ja nähdyn ymmärtämisen taidot on suhteessa sitten tähän hahmottamiseen ja korkeamman tason toimintoihin. Tämän mallin idea on se, että alemman tason toiminnot on niitä, joiden päälle rakentuu nämä ylemmän tason toiminnot. Ja silloin, jos on vaikeuksia täällä pyramidin alimmilla tasoilla, niin se vaikuttaa tuonne ylempiin tasoihin. Tässä pyramidimallissa alimpana tasona ja sillä niin kuin perustana nähdään silmänliikkeet, näkökentät ja näön tarkkuus. Ja seuraavana tasona on tarkkaavuus, josta näönvarainen tarkkaavuus on tärkeä jäsentäjä siinä meidän havaintomaailmassa. Täällä tarkoitetaan huomion suuntaamista, tarkkaavuuden jakamista, sen ylläpitämistä. Ja erityisesti tuossa näönvaraisen tarkkaavuuden jakamisessa nopeat silmänliikkeet on semmoisia, mitkä liittyy myös siihen. No sitten seuraavalla tasolla, näönvaraisessa etsinnässä, niin täällä tarkoitetaan sitä, että kun suunnitellusti etsitään jotakin näkökentässä. Etsitään vaikka ihmistä, tuttua ihmisjoukosta. Näönvaraisessa etsinnässä yhdistyy sekä tahdonalaisten silmänliikkeiden hallinta että sitten semmoinen suunnitelmallinen toiminta. Seuraavalla tasolla on hahmon tunnistus, jossa sitten yhdistetään nähdyt yksityiskohdat ymmärrettäväksi hahmoksi, esineeksi tai henkilöksi. Ja hahmon tunnistuksessa liitetään tähän nähtyyn asiaan myös merkitys ja nimi. Ja sitten tämä toiseksi ylin taso tässä pyramidimallissa on visuaalinen muisti, joka on tärkeää sillä tavalla, että esineiden muodot jää muistiin ja ne voidaan tunnistaa myöhemmin ja palauttaa mieleen. Ja monenlaisissa tilanteissa visuaalinen muisti on tärkeää. No sitten tässä mallissa näönvaraisella päättelykyvyllä tarkoitetaan kykyä muokata mielessä näkötietoa, yhdistellä sitä muuhun aistitietoon, niin kuin tämmöisissä ongelmanratkaisutilanteissa, päätöksenteossa, suunnittelussa. Näönvarainen päättely on monia toimintoja yhdistävä vaativa ilmiö, jossa tarvitaan sekä mitä että missä reitin tiedon yhdistämistä. Ja jos ajatellaan, että mitä semmoisia ilmiöitä, mitä esimerkiksi testeillä mitataan, niin näönvaraiseen päättelyyn liittyy avaruudellinen hahmottaminen, silmän ja käden yhteistyö. Ja tämmöiset toiminnot, missä on hirveän paljon, yhdistetään monia toimintoja.
Ja tästä mä puhun vähän enemmän tästä näänvaraisesta päättelystä ja mitä se oikein merkitsee, niin tuossa myöhemmin hahmottamisen vaikeuksien tutkimisen yhteydessä. No nyt me päästään tähän oikeastaan toiseen osaan, että siirrytään tarkastelemaan, minkälaisia hahmottamisen vaikeuksia CP-vammassa on todettu. CP-hän ei ole mikään yksi yhtenäinen ilmiö, ja ehdottomasti eniten on tutkittu spastista CP:tä. Ja mulla ei niin kuin sen enempää tietoa muista CP-muodoista. Että mä tiedän, että yksi tutkimus on tehty aikuisilla, missä on eroteltu dyskineettisestä CP:stä ja sitten spastista CP:tä. Näissä ehdottomasti enemmän hahmottamisen vaikeuksia esimerkiksi on huomattu spastisessa CP:ssä. Mä oon nyt järjestänyt näitä tämmöisiin niin kuin pyramidimallin mukaisesti eri tavoin tänne eri tasoille. Ja näitä vaikeuksia voi esiintyä spastisessa CP:ssä millä tahansa pyramidin tasolla. Ja jos me lähdetään nyt ensin tuolta alimmalta tasolta, näänkäytön ongelmia on todettu monissa tutkimuksissa. Karsastukseen liittyvää toiminnallista heikkonäköisyyttä, molempien silmien yhteisnäön, syvyysnäön puutteita ja tämmöistä näkötiedon ruuhkautumista, jolla tarkoitetaan sitä, että vierekkäin olevat kohteet tuntuu menevän vähän niin kuin päällekkäin. Ja tarkkaavuudessa ja näänvaraisessa etsimisessä on todettu vaikeutta siirtää huomiota kohteesta toiseen. Ja on ajateltu, että tämä liittyy erityisesti nopeisiin silmänliikkeisiin. Hahmon tunnistuksessa on vaikeuksia todettu erityisesti kuviotaustalta epäselvien ja näkökulman vaihtoa vaativien kuvien tunnistamisessa. Ja sitten kun me päästään tänne näänvaraiseen päättelyyn, niin usein se, mitä todetaan, niin on se, että näänvarainen päättely on heikompaa kuin kielellinen. On vaikeuksia kuvioiden kopioimisessa kynällä tai avaruudellisessa hahmottamisessa kolmiulotteisten rakennelmien tekemisessä. Semmoinen, mitä meidän siinä artikkelissa ei ollut ja mitä mä ajattelin, että mä voisin tähän esitykseen vielä tuoda lisää, niin on tämmöinen ajatus, jonka italialainen tutkimusryhmä on kirjoittanut tuohon kirjaan, josta mä oon ottanut näitä tietojani tuohon artikkeliin. He on jaotellut näkemisen ja hahmottamisen vaikeuksia spastisen CP:n eri muodoissa. Ja heidän näkemyksensä on se, että nämä hahmottamisen vaikeudet on aika erilaisia sitten, että minkälaisesta vammasta on kyse. Ja heidän mukaansa spastisessa toispuoleisessa CP-vammassa hahmottamisen ja näönkäytön kulmat on yleensä lievempiä kuin muissa CP-spastisissa muodoissa. Mutta ainakin jollain näön osa-alueella on tavallisesti hankaluutta, eli näissä alemmissa toiminnoissa. Ja sitten mahdollisesti on hahmottamisen vaikeuksia ja sitten tämmöistä näänvaraisen päättelyn vaikeutta voi olla. Ja nyt mulla on semmoinen tapauskuvaus, joka liittyisi tähän asiaan. Ja seuraavaksi mä esitän tämän tapauksen ja siinä voidaan sitten tarkastella sitä, että miten tämä pitää paikkansa tämä tutkimustieto tässä tapauksessa. Mun ajatus tässä tapauksessa on sellainen, että meillä on hirveän vähän sellaista tietoa, missä olisi jollain tavalla tarkasteltu sitä, että minkälainen se kehityskulku on
henkilölle, jolla on hahmottamisvaikeuksia. Mitä tapahtuu aikuisuudessa? On harvoin tutkittu ihmisiä enää aikuisena. Mutta tämä tapaus, josta mä kerron hahmottamisen osalta näitä, tätä kehitystä ja sitten aikuisena saatua tietoa, niin on tämmöinen noin 20-vuotias nainen, jolla on toispuoleinen spastinen CP-varhaisvaiheiden ongelmien pohjalta. Hänellä hahmottamisen taitoihin liittyvässä kehityshistoriassa on nyt, kun mietittiin, että jos jollain näön osa-alueella voi olla pulmaa, niin hänellä on karsastusta hoidettu lapsena alle kouluikäisenä. Ja sitten kuitenkin esikouluikäisestä asti todettu psykologin tutkimuksessa tämmöistä epätasasta suoritusprofiilia, jolla tarkoitetaan just sitä, että ne hahmottamisen taidot ja näönvarainen päättely on heikompaa kuin mitä kielellinen suoriutuminen. Ja sitten hänellä on todettu hitautta tiedon käsittelyssä erityisesti tämmöisissä tilanteissa, missä tarvitaan sitä hahmottamista. Yläasteikäisenä, kun tutkitaan, niin aletaan huomata, että tämä vähän eriytyy, nämä hahmottamisen taidot. Erityisesti siinä, jos me mietitään niitä kahta eri reittiä, niin mitä reitin toiminnoissa aletaan nähdä ihan vahvuuksia. Että hän on niin kuin tämmöinen yksityiskohtien erottelu, kuvien tunnistaminen onnistuu hyvin. Mutta sitten hänellä on tässä missä reitin toiminnassa ja toiminnoissa hankaluutta. Hänellä on avaruudellisen hahmottamisen vaikeutta ja silmäkäsiyhteistyön pulmia. Ja koulussa nämä on näkynyt vaikeuksina matematiikan ja vieraiden kielien opiskelussa. Aikuisena tehdyssä neuropsykologisessa tutkimuksessa olen nyt laittanut tuon pyramidimallin mukaan vähän näitä tuloksia. Et jos lähdetään taas tuolta pyramidin alimmalta tasolta näönkäytöstä, niin hänellä ei ole näönkäytön ongelmia. Tarkkaavuuden alueella näkyy lievää kuormittumista, mikä tarkoittaa, että hänellä on hyvin systemaattinen näönvarainen etsintä, mutta sitten kun hän tekee sitä pitkään, niin alkaa tulla virheitä. Ja sitten hahmottamisen taidot, mitä reitin tunnistavassa hahmottamisessa, on hyvin lähellä keskitasoa, silloin kun ei tarvita motorista toimintaa näiden taiteen tueksi. Mutta sitten hänellä on myös vahvuutta jo tämmöisessä niin kuin tämän toisen reitin toiminnassa. Hänellä on ihan hyvä kuviotaustaerottelu esimerkiksi. Nämä jotenkin näyttää niin kuin eriytyvän nämä taidot. Mutta edelleen näönvarainen päättely on haastavaa. Ja erityisesti niissä tehtävissä, missä vaaditaan avaruudellista hahmottamista. Silmä ja käden yhteistyö on tarkkaa, kun hän saa siihen tarpeeksi aikaa. Ja jos tämän yhden tapauksen perusteella voisi jotain johtopäätöksiä tehdä hahmottamisen taitojen kehityksestä, niin nämä ei häviä kehityksen myötä nämä hahmottamisen vaikeudet, mutta eivät toisaalta myöskään lisäänny sillä lailla, että se ero kasvaisi kehityksen myötä. Ja sitten nämä erityisvaikeudet saattaa tulla tarkkarajaisemmiksi. Että on tiettyjä asioita, jotka onkin ihan vahvoja tunnistuksen taitoja. Ja sitten vähän kapea-alaisemmin sitten näitä hankaluuksia. Ja se mun ajatus oli, että onko niin, että sitten aikuisuudessa opitaan kiertämään ja kompensoimaan sitä vaikeutta erilaisilla keinoilla. Käytetään apuna tarkkaavuutta, rauhallista työskentelytahtia, suunnittelua ja muita tämmöisiä niin kuin toiminnanohjaustaitoja. Eli tämä oli tämän toispuoleisessa spastisessa CP-vammassa. Hahmottamisen vaikeudet. No sitten jos mennään takaisin tähän näiden italialaisten tutkijoiden ajatuksiin, niin spastisessa alaraajapainotteisessa CP-vammassa. Anteeksi, mulla on taas tämän
täytyy katsoa, että olenko aikataulussa vai jorisenko jotain. Niin, että nyt jos sitten tarkastellaan toisenlaista spastisen CP-muotoa, niin tämmöisessä molemminpuoleisessa CP-vammassa on nähtävissä koko se näönkäytön ongelmien kirjo. Se ei tarkoita sitä, että kaikilla on kaikkia näönkäytön pulmia, vaan että heillä voi olla mitä tahansa näistä. Voi olla silmänliikehäiriöitä tai näkökenttäpuutoksia tai sitten näön tarkkuuden ongelmia. Tässä CP-muodossa silmänliikehäiriöt tuntuisi liittyvän erityisesti silmien nopeisiin liikkeisiin, joita vaaditaan sitten tämmöisessä tarkkaavuuden jakamisessa, kun seurataan samanaikaisesti monta asiaa. Ja sitten hahmottamisen vaikeudet liittyisi vaikeuksiin monimuotoisen tiedon käsittelyssä ja sitten erityisesti näitin missä reitin toimintoihin, silmän ja käden yhteistyöhön, avaruudelliseen hahmottamiseen.